Nyt me varmaan haluttaisiin välillä muuttaa tätä rumpujen soittonopeutta, eli tempoa, että ei oltaisi aina tuossa samassa tempossa. Ja se me voidaan tehdä tällaisella with BPM, eli tämä BPM tarkoittaa beats per minute, eli kuinka monta iskua minuutissa tapahtuu. Tähän me laitetaan pelkästään vaan nyt tämä kuinka monta iskua. Tää 100 iskua minuutissa, do, ja taas tänne loppu end. Ja tää tulee, no tää varmaan voisi tulla tännekin sisälle, mut ehkä kaikista järkevintä on, että se tulee tässä heti live loopin jälkeen. No nyt tää vaikuttaa nyt, koska tää on tän live loopin, tän rummut live loopin sisällä, niin tää vaikuttaa pelkästään nyt tähän live loopiin. Eli silloin nämä hi-hatit ei tuu nyt sit tässä tempossa. Eli meidän täytyy sinne kanssa se laittaa. Että me oltais samassa tempossa meidän kanssa. Jos me halutaan tietenkin, että ei olla samassa tempossa, niin silloin totta kai. Ja nyt tää kuulostaa tälleen. Mä olen paljon nopeammassa tempossa kuin aikaisemmin. Voidaan tipauttaa vaikka vähän tästä 80 molempiin. Nyt tää tuli vähän jälkijunassa eri tempoon, koska todennäköisesti johtuu näistä 4 times jutuista, eli tää on suorittamassa ensin tän loppuun ennen kuin se sitten taas valinnoi uudestaan tän koko laajuuden. Ja kokeilisi ihan huvikseen, jos tänne laittaakin nää hi-hatit nyt sit vähän rivakampaan tempoon. Miltä tää oikein niinku kuulostaa? Eli ne voi olla ihan hyvin eri tempossa. Se vaan niinku ei mene sit aivan niinku synkkaan keskenään. Et silloin me voidaan tietysti, näistähän on mielenkiintoista katsoa just joku sellainen lukema, joka olisi niin kuin, jossain suhteessa keskenään, ja sit tavallaan voi tehdä erilaisia. Tää kuulostaa ihan hauskalta. Tätä choose-juttuahan me voidaan käyttää myös täällä efekteissä. Eli me voidaan vähän esimerkiksi hi-hatin noita kaiun määrää varioida tällä samalla hommalla. Eli voidaan laittaa vaikka tänne vähän eri lukemia. Katsotaan miltä toi kuulostaa nyt. Tätä varmaan voi niinku käyttää melkein missä tahansa. Katsotaan, pystyykö sen tekemään myös täällä. Nyt mä en tiedä, pystyykö tätä tekemään. Ehkä tätä voi varioida tätä soittonopeutta myös. Katsotaan, mä en ole ihan varma nyt. Kyllä se hyväksyy. Tosi paljon hitaampi, että me kuullaan oikeesti muutoksia. Vielä sama tänne.
nyt mä validoin tämän, kun tää on käynnissä, niin se niinku huomasi, että se hetken aikaa kestää niinku, tai niinku tavallaan mennyt tää koko kierto läpi. Kieltämättä tää nyt kuulostaa vähän jo merisairaalle tällä tavalla, joten otan tän täältä pois. Tavallaan täällä se vielä jollain tavalla kuulostaa perustelulla, mutta periaatteessa tehdään jotain tempojen vaihteluja.